paikalla. Tai oli hän tiistai. Jumalan sanahan on aina samaa eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sehän vaan riippuu sitten, että otammeko sen vastaan. Siinä onkin sitten monta kertaa se kynnyskysymys. Kun meidän sydämemme ja ajatuksemme monta kertaa kokouksessakin harhailee jossakin muualle ja katsotaan kello, että eiköhän tuo nyt jo lopeta. Mitenköhän sitten, kun me joudutaan taivaassa olemaan kerran iankaikkisesti tämän sanan ääressä. Nyt olisi kyllä oikeastaan hyvä aika harjoitella. Ja Jumalan henki vetää ihmisiä sinne, niin kuin tuossa laulettiin, sinne pakopaikalle. Ei joku yksi paikka, missä on turvallista olla, ja se on Jeesuksen ristin juurella. Silloin kun Jeesus oli ristillä siellä, niin Pietariikin hän jäi sinne reunoille vähän kattelemaan, että mitenkäs tuossa asiassa oikein käy. Ja hänellä tapahtui justiin se, minkä Jumala oli varoittanut. Jumala varoittaa meitäkin, ettei me jäätä taka-alaan, vaan oltaisi siellä etulinjoissa. Raamattu kertoo siellä, ei mulla ole uusi testamentti, niin siellä kun näitä Jaakobin pojista mainitaan, että siellä Rubenin porukoissa oli suuria neuvonpitoja ja neuvotteluja. Ja yksi oli siellä sitten pajupilli ja visersi jossain rannalla. Ja yksi sukukunta sitten siellä kauppahommia harjoitti. Mutta sitten oli kaksi sukukuntaa. Mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran luin, niin minua puhutteli. Sebulon ja Naftalin antoivat henkensä Kedonkummulle. He olivat niitä, jotka eivät tämmöistä neuvotteluista niinkään välittäneet, vaan he halusivat mennä sinne taistelemaan. He halusivat olla Herran sotamiehiä, ei potilaita, vaan sotilaita. Tänä päivänä täytyy sanoa, että itsekin olen kyllä siellä potilasosastolla, koska ajattelen ehkä 11-12 vuotta taaksepäin, kun oli Helsingissä, niin on semmoista pienoista taantumusta kyllä tullut elämään. Se täytyy saada karistettua pois. Mutta Jumala antaa siihen voiman. Ja näinhän se on meille jokaisellekin, että kun me oikein mennään Herran eteen ja sanotaan sydämestämme, että Herra, tutki minun sydämeni, tunne minun ajatukseni, jos minun tieni on vaivaa vielä, ohjaa iankaikkiselle tiellesi. Ja hän tekee sen. Mutta monta kertaa se on semmoista puoli sydämistä se, ennen kuin sitten vasta, kun tulee oikein semmoiset kunnon myrskyt ja kunnon tuulet alkaa puhaltamaan elämässä, niin no semmoisia, joita me ei kukaan haluta, mutta ne tulee, ei kukaan voi estää, ne tulee, koska Jumala lähettää sen. Tuossa Heikin kanssa, kun juteltiin, mä kysyin, että kun Pielavedessä on jäät lähtenyt, niin sanoin, että joo, tuli semmoinen pohjoistuuli ja se pyyhkäsi pois. Ja kun Jumalan pyhän hengen tuuli meidänkin ylitse menee, niin lähtee nämä jäät kyllä. Ja silloin alkaa täältä silmästä vuotamaan vesi, kun ne jäät sulaa tuolta sisäisestä maailmasta. Jos joku sanoo, että minulla ei ole kova sydän, mene Herran eteen, hän kyllä sen ilmaisi. Joo, pyydetään siunausta. Isä, me kiitämme tästä armon hetkestä, jonka olet meille suonut. Pelkästä armosta, Isä, että me ollaan saatu tulla sinun iankaikkisen sanasi ääreen. Kiitos, Herra, että siinä on voima tänäkin päivänä. Siinä on valta, Isä, tehdä ihmisestä eläviä, Isä. Kiitos, että siunaat oman sanasi, Herra. Anna se meille olla ravinnoksi, anna se meille olla virvoitukseksi, anna se myös olla meille varoitukseksi ja lohdutukseksi, Isä. Kiitos, Isä, että lasket pyhän henkesi voiman, Herra, että sinun pyhä henkesi elävöittää tämän tilaisuuden, Isä. Siunaa Heikkiä, anna hänelle voimia, anna eläviä sanoja, Isä, meille annettavaksi, Isä, ja jää siunaamaan Jeesuksen nimessä. Tuli mieleen, että olisi oikein semmoinen kunnon herätyskokous, eikä semmoinen tavanomainen harras Jumalan palvelus. Me tykkäämme semmoisesta, mutta sitten kun tulee herätyskokous, niin se on aivan toisenlainen. Silloin siinä on Jumalan pyhä henki, joka haluaa meitä herätellä. Johdattaa meitä takaisin niille iankaikkisille poluille.
Israelin kansallekin, kun siellä he häällyivät harhailemaan, niin etsikää muinaisia polkuja. Siellä oliko se Iisakki vai Jaakoppi siellä omissa taisteluissaan, niin sitten niin Jumala kehotti palaa ja Beetteliin. Se on Jumalan huone. Hänen oli palattava sinne ja siellä sitten laitettava asiat kuntoon ja sitten jatkettava matkaa. Jumalan kansalaus asiaa Beetteliin palaamisella. Beetteliin, Jumalan huone. Tällainen ajatus tuossa, mä sitä pyöriskelin, kun Heikki soitti, se kyllä napsahti heti. Heti tullessa tämä tuossa sitten pyörittelin ja Paavalin elämästä. Paavali oli semmoinen, että hän ei kaihtanut näitä vaikeuksia ja kärsimyksiä. Hän niin kuin Jeesus, niin hän käänsi kasvonsa vaeltaakseen. Silloinkin kun hän oli menossa Jerusalemiin, hän tiesi mikä häntä kohtaa ja ihmiset koittivat kaikilla tavoilla sitten häntä estellä menemästä, mutta hän sanoi, että minä menen. Ja Pyhä Henki oli hänelle tuonut esiin, mikä siellä häntä kohtaa. Meitä Jumalan lapsia on kohtaava vaikeat ajat, vaikeat päivät. Koska ne täytyy tulla, ne on kirjoitettu ja sen jälkeen sitten ne alkaa paranemaan. Ja sitten ne vasta paraneekin. Mutta ensiksi on käytävä tämä ahdistuksen aika läpi. Ja Raamatusta kerron tästä ihan muutaman kohdan Paavalista, kun hän siellä kulki. Niin hän meni siellä sitten ja tapasi tämmöisen henkilön kuin Akullas-nimisen juutalaisen ja Priskillan, siellä kun ne olivat käskeneet lähtemään pois sieltä Italiasta ja Roomasta. Mutta tässä on tämmöinen ajatus, josta mä tahdon vähän tuoda esiin. Kun hänellä oli sama ammatti kuin heillä, jäi hän heidän luoksensa. He tekivät työtä yhdessä, sillä he olivat ammatiltaan teltan tekijöitä. Tänä päivänä tällaisia, kun kohtaa tuolla kun liikkuu, niin on hyvin harva, jolloin tulee semmoinen oikein semmoinen sisäinen hengen yhteys. Mutta näillä oli sama mieli, sama ajatus. Ja he olivat teltan tekijöitä, he tekivät yhdessä siellä töitä. Ja en usko, että se jäi pelkästään työnteoksi, vaan siellä varmaan yhdessä rukoiltiin ja pyydettiin Jumalalta apua päivittäisiin ja kaikkiin niihin asioihin. Ja he keskustelivat siellä, pohtivat Jumalan sanaa. Heillä oli tämmöinen mieli, sama henki. Ja sen tähden olisi hyvä olla semmoisella valvovalla mielellä, koska tänä aikana ja tulevina päivinä on paljon semmoista sekasortoa ja niin kuin sanotaan, että kristittyjä. Euroopasta sanotaan, että se on kristitty maa, se on pimeimpiä maailmankolkkia. Suomesta sanotaan, että tämä on kristitty maa, täällä on hyvin harvoja kristittyjä. Mutta Paavali, kun siellä tapasi ja hän kulki, hän kyllä tapasi siellä sellaisia, joita voi niin kuin kutsua kristityiksi. Ja se merkitsee, että he seurasivat Jeesusta. Ei he ollut semmoisia kuleksijoita, niin kuin tänä päivänä on paljon semmoisia kuleksimijoita, jotka hyppää paikasta toiseen ja etsii jotakin, mikä pitäisi olla täällä puseron alla. Ei sitä tarvitse hakea. Se on täällä, jos se on tai ei ole. Ei ole mitään vaihtoehtoa, joko on tai ei ole. Ja Paavali tapasi siellä, kun hän kulki nämä kaksi Priskillan ja Akulaksen, ja heillä oli siellä oikein semmoinen kunnot rukouskokoukset he pitivät, ja siellä keskusteli synagogassa sapattina ja sai sekä juutalaisia ja kreikkalaisia uskoa. Tällä lailla. Paavali meni ja tämä Priskilla ja Akulas sitten. Mutta kun Paavalista aina joskus kuulee sanomaan, että se oli kyllä niin valtava hengen mies, että ei sit paremmasta väliä. Mutta kuitenkin, jos me tutkitaan Raamattua, niin siellä sanotaan näin, kun hän meni Korintoon 9. jae, että hän Herra sanoi yöllä näyssä Paavalille, älä pelkää vaan puhu, äläkä vaikene, sillä minä olen sinun kanssasi, eikä kukaan ole ryhtyvä sinun tehdäkseen sinulle pahaa, sillä minulla on paljon kansaa tässä kaupungissa. Kun hän meni Korintoon, hän sisäisesti pelkäsi. Hän siellä sanoikin siellä Korintauskirjeessä, hän oli pelossa ja suuressa vavistuksessa, kun hän tuli Jumalan sanaa heille puhumaan. Ei se aina ole helppoa.
koska vastustus on kova. Ja Paavali koki sitä ja hän vähän siellä alkaisi niin kuin pelkämään, mutta Jumalahan on kaiken lohdutuksen Jumala ja hän lohduttaa aina niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Itse ainakin kun nousee tälle paikalle, niin kyllä saa taistella kovin. Nyt kun on vielä tuo sydänvika ilmentynyt, niin nytkin jumputtaa niin kivasti. On syvähän se jumputtaa, ettei se lakkaa. Sitten se olisi jo vähän huonompi. Tämä, että se huonompi pääsisi sitten paljon parempaan paikkaan. Mutta näin Paavali kuitenkin, hän meni eteenpäin ja vaikka hän siellä monessa tilanteessa hän joutui niitä asioita pohtimaan ja pelkäsi, mutta Jumala lohdutti aina häntä. Ja sitten otan tämän oikeastaan tämän pääasian. Sitten kun täällä Efesossa sitten oli tällainen henkilö kuin Apollos, syntyisin Aleksandriasta, puhetaitoinen mies ja väkevä Raamatuissa. Efesossa oli tämmöinen henkilö siellä ja se opetti. Ja olen joskus ajatellut, että kukaan ihminen ei voi opettaa enempää kuin sen hän itse on Jumalalta oppinut. Ja näin Paavalin, tämän Apolloksenkin opetus oli määrätyn lailla vajaavaista. Ja tämä Akyllas ja Priskilla huomasi heti, kun hän kuunteli heidän puhetta. Tänä päivänä, kun kuuntelee todistuksia, niistä puuttuu pääasiat. Pääasiat puuttuu. Monta kertaa, kun on netistäkin, niin oikein odottaa, että koska se tuo sen niin kuin se kuuluu olla. Ei sitä tule. Tämä ajan henki on, se sulkee uskovaisten suut. Se tekee heistä mykkiä, he tekee heistä kompromissin tekeviä. He mieluummin tekevät kompromissin, kuin he julistivat evankeliumia totuudessa. Se on helpompi. Se on helppo lähteä yleisen mielipiteen mukaan eteenpäin, kun alkaa uimaan vastavirtaa. Se on rankkaa. Paavali ui vastavirtaa. Ja kun siellä tämä Akylla ja Priskilla kuunteli sitten tätä, vaikka hän oli väkevä Raamatuissa ja siinä sanotaan, että tälle oli opetettu Herran tie ja hän puhui palavana hengessä ja opetti tarkoin Jeesuksen, mutta tunsi ainoastaan Johanneksen kaste. Hänellä oli olennainen puute siinä. Hän ei ollut sitä itse kokenut, sen takia hän ei voinut siitä myöskään puhua. Tänä päivänä on paljon semmoisia niin sanottuja nimikristittyjä, jotka sanovat, että kyllä tässä uudesti synnytty on ja taivaaseen menossa. Mutta kun puuttuu kaksi semmoista erittäin tärkeää asiaa todistuksissa tänä päivänä. Ensinnäkin on tämä kasteasia ja toiseksi on tämä Pyhän Hengen täyteys. Ne on kaksi asiaa, jotka jää. Uudesti syntymisestä puhutaan jatkuvasti, mutta nämä, ei se mene näin. Raamattu on antanut apostolien teon alusta niin selkeän sen perustan, jolle uskovainen tulisi laskea sen elämänsä. Raamattuhan sanoo, että jos joku ottaa pois siitä, niin häneltä otetaan pois se osa, mikä on elämän puusta. Jos joku lisää tähän, niin se otetaan pois. Siis meidän täytyy ottaa se, mikä on kirjoitettu, vaikka se joskus tuntuu vaikealta. Mutta sitten Raamatussa sanotaan, että nämä, jotka tiesi, tunsi tämän evankeliumin sanoman syvemmälti, niin sitten he häntä neuvoivat. Hän rupesi rohkeasti puhumaan synagogassa, mutta kun Priskilla ja Akyllas olivat häntä kuunnelleet, ottivat he hänet luokse ja selvittivät hänelle tarkemmin Jumalan tien. Tänä päivänä täytyisi myöskin puhua sillä lailla, huomaa, että on niin kuin puutetta. Ottaa ja neuvoo hänelle se Jumalan tie tarkemmin, niin kuin nämäkin. Ja tämä oli nöyrä mies, tämä Apollos varmaan, vaikka tässä ei mainita, kyllähän varmaan meni kasteelle. Ja sitten hän tahtoi mennä sitten Akaiaan ja veljet kehotti häntä siihen ja kirjoittivat opetuslapsi, että nämä ottaisivat hänet vastaan. Ja sinne saavuttuaan hän armon kautta oli suureksi hyödyksi uskoon tullelle ja sillä hän kumosi suurella voimalla julkisesti juutalaisten väitti, että näytti kirjoituksista toteen, että Jeesus on Kristus. Näin siellä nämä kaksi, Priskilla ja Akyllas, saivat sitten johdattaa hänetkin koko totuuteen. Ja sitten kun Paavali meni tänne Efesoon, siellä sitten Paavalihan kulki joka paikassa
Ja nyt Herra henki vuorostaan johdatti hänet Efesoon, koska Efesossakin täytyy saada tämä evankeliumi niin kuin se kuuluu olla. Se oli sen opetuksen varassa, mitä tämä Apollos oli opettanut siellä, niin se oli sen sanan varassa. Jumala, kun tietää nämä asiat, niin kuin siellä oli Samariassa, Filippus saarnasi, siellä kansa otti yksimielisesti vastaan ja ne kastettiin. Mutta sitten sieltä puuttui tämä yksi olennainen osa, Pyhän Hengen kaste. Ja sitten Johannes ja Pietari lähetettiin sinne. He rukoilivat heidän puolestaan, että saisivat Pyhän Hengen. He olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen Kristuksen. Ja Paavali siellä sitten tapasi näitä opetuslapsia, kun hän kulki. Hän ei koskaan suin päin, kun joku sanoo, tänä päivänä sanotaan, että minä olen kristitty. Hän ei koskaan tyytynyt siihen, vaan hän niin kuin ikään kuin vähän niin kuin kuulusteli. Mä muistan Helsingissä joskus, kun joutui ihmisten kysymään, ne närkästyi, että mitä sä häntä kuulustelet? Ei se ole mitään kuulustelmista, vaan se on neuvomista. Mutta ihmisen lihahan on semmoinen, silloin kun se ei ole sillä paikalla, niin se tahtuu loukkaantua. Ei siellä Apolloskaan loukkaantunut, kun he siellä neuvoimat. Ja sitten Paavali kysyi yksinkertaisesti, saitteko Pyhän Hengen silloin, kun te tulitte uskoon? Saitko sinä Pyhän Hengen silloin, kun tulit uskoon? Kysymys kuuluu tänä päivänä, saitko Pyhän Hengen silloin, kun tulit uskoon? Ja sen jälkeen sitten he vastasivat, emme ole edes kuulleet, että Pyhä Henkeä on olemassa. Näin vajavaista oli se, siellä se opetus siellä Efesossa Apolloksen kautta, vaikka hän puhui palavana hengessä. Olen joskus ajatellut näitä asioita, kyllähän me voidaan paasata vaikka kuinka, mutta kuitenkin joku olennainen osa voi puuttua siitä evankeliumista. Ja sen tähden siellä sitten he ihmettelivät ja emme ole kuulleet, ei Paavali sitten alkanut siellä väittelemään sitten, vaan hän jatkoi sitä kuulustelua. Mä käytän nyt tätä sanaa, en tiedä onko se oikein. Niin hän sitten kysyi siellä, että millä kasteella sitten olette kastetut. He vastasivat Johanneksen kasteella. No eihän se voinut se Apollos opettaa niitä siitä, kun ei hän ollut itse sitä kokenut. Mutta sen jälkeen hän oli suureksi hyödyksi siellä. Kun hän itse koki sen. Älä koskaan luovu tästä perustotuudesta. Älä koskaan tee kompromissia. Jos sä teet sen, sä teet seuraavassa asiassa ja sitä seuraavassa ja sitä seuraavassa. Me joudumme taistelemaan valtavaa henkivaltaa vastaan lopun aikana säilyttääksemme omassa sydämessämme totuuden. Totuus on Jeesus Kristus. Ei osaa häntä vaan kokonaan. Ja sen tähden siellä sitten he vastasivat Johanneksen kasteella. Sitten Paavali alkoi heitä sitten opastamaan. Johannes kastoi parannuksen kasteella kehoittaen kansaa uskomaan hänen, joka oli tuleva hänen jälkeensä. Se on Jeesuksen. Näitä oli 12 miestä, raavasta, karskia kaveria. Mutta heidän sydämensä oli otollinen Jumalalle. Jumala tiesi sen, Jumala lähetti nämä opetukset, nämä 12 miestä sinne Paavalin luokse, että Paavali neuvoisi heitä, että he pääsisivät evankeliumin koko totuuteen. Ja siinä sanotaan sitten näin, että sen kuultuaan he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. En tiedä sitten, oliko siellä mitään änkyröimistä tai semmoista vastaväitteitä, mutta Raamattu sanotaan, että he ottivat kuitenkin kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja sitten Paavali jatkoi tätä. Hän pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän päällensä Pyhä Henki ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Heitä oli noin 12 miestä. Ja hän meni synäkoukaan ja 3 kuukauden ajan hän puhui heidän kanssaan rohkeasti vakuuttavasti Jumalan valtakunnasta. Oli siellä niitä, jotka änkyröivät. Mutta kun muutamat paaduttivat itsensä, eivätkä uskoneet, vaan puhuivat paha Herran tiestä kansan edessä, niin hän meni pois
ja heidän luotaan ja erotti opetuslapset heistä ja piti joka päivä keskusteluja Tyrannuksen koulussa. Hän 2 vuotta siellä. Opetti, että ihmiset pääsisivät jonkinnäköiseen käsitykseen evankeliumin totuudesta ja siellä Raamatussa sanotaan, että näin Herran sana voimallisesti kasvoi ja vahvistui siellä, missä se otetaan vastaan. Siellä, missä se otetaan vastaan, Herran sana voimallisesti kasvoi ja vahvistui. Tänä iltana täällä on joku ihminen, joka on Jumalan sanan edessä. Tee oikea ratkaisu elämässäsi ja tee se, mitä Jumala sinua kehoittaa tekemään. Niin tulet huomaamaan, kuinka sinun elämäsi muuttuu. Se täydellisesti tulee muuttumaan. Aamen. No niin, kiitoksia selkeästä opetuksesta. Tätä tarvitaan tänäkin aikana. Viimeksi kun olin vastuussa täällä, minä pyysin aikaisemmin Saraa todistamaan. Ja minä olin iloinen siitä, että hän oli valmis. Hän sanoi, että se on sovittu. Amen. Minä sanoin, että aamen. Niin, että näin pitäisi olla. Onhan meillä niin tärkeä asia, mistä voimme kertoa, jos pyydetään seurakunnassa. Muistan, kun itse täytyin Pyhällä Hengellä, tässä Pepe kertoikin. Olin ollut monta vuotta jo uskossa ja eihän minä ollut todistanut. Mutta sitten kun täytyin Pyhällä Hengellä, niin olin alkuun kirkon piirissä vielä ja siellä oli seuroja ja kysyivät, että onko jollakin todistus. Ei minua 2 kertaa tarvinnut. Se oli se sydämessä intopalo. Halu todistaa, mitä Herra on tehnyt. Niin Heikki, tuossa mainit, että ihana puoliso. Tästä on meille keskusteltu, että ei tässä koe kovinkaan ihanaksi itse asiassa. Just kun tännekin päivällä, tuli semmoinen laulu, joka oli silloin 60-luvulla. Kun itse oli semmoisella, tai minä olen lapsesta asti tietysti ollut sillä tavalla Jumalan läheisyydessä jollekin, mutta valitsit huonon, kun valitsit minun, vaan oli valinta sun. Että ei siinä kuule päätä korkealle pysty, eikä se varmaan, Heikki, sitä, kyllä se tietää, millä minä olen. En ole aina ihan, en todellakaan kyllä, eikö se sitä tarkoita kyllä siinä, mutta en mä tiedä, miksi hän on tämän sanonnan ottanut, ja joskus se itsetuntoa kohottaa, että jos mä sittenkin jotakin olen. Mutta Jumalan armosta, niin kuin Raamatussa sanotaan, että Jumalan armosta me ollaan sitä, mitä olemme, ja se, että me saamme turvautua Jumalan armoon, niin se on kaikki kaikissa meille. Vaikka me olemme puutteellisia, ja Heikki joskus sanoi, että hän on semmoinen ja hän on huono, mutta ei se niin aina ole. Mutta se, että tuntee, että mitä minä itsessäni olen, mutta se, että Jumalan armo ei minua kohtaan ole ollut turha, niin se on sitä, mikä meidät kantaa kerran läpi elämä ja viepi taivaan koti asti. Joo, minä lupasin kertoa, mä en tiedä kuinka moni tässä huoneessa on kuullut minun sitä elämän taipaleesta. Mä oon asunut kotona lapsuuden kodissa, jossa isä ja äiti on ollut uskovia ja he olivat luterilaisen kirkon piirissä silloin. Ja meillä oli semmoinen vahva Jumalan sanan viljely meidän kodissamme ja se oli kyllä mulle ainakin herkälle lapselle, niin se oli todella suuri asia. Mä uskon, että meille kaikille 8 lapselle. Meillä oli aamuhartaudet, milloin vain siihen oli mahdollisuutta. Silloin ei ollut mitään radioita eikä mitään tämmöisiä tiedotusvälineitä. Sitten meillä oli iltahartaudet ja me kaikki lapset istuttiin siellä. Joskus kun on joku meno, niin se oli niin mukava, että nyt ei tarvitse sitä iltahartautta istua, että nyt päästään nukkumaan ennemmin. Mutta se oli kuitenkin, että se totutettiin, niin kuin sanotaan Raamatussa, että eivät ole täydellisiä vanhempia ollut, en yhtään sitä sano. Totutat lapset, poikainen tiensä suuntaan, ettei hän vanhanakaan siitä poikkea. Itse kokee sen, että ei ole sillä tavalla onnistunut. Se on kaikki Jumalan armoa, mitä meidän perheessä on sitten tapahtunut. Mutta se on se armo, joka meidät vie kerran perille. Ei mitkä hyvät teot, eikä mitkä onnistumiset, eikä mitkä semmoiset. Mutta
Todellakin, mä olin sillä tavalla, että mä en voinut lähteä maailman teille. Mä olin ujo, mä olin arka ja sattui kaikenlaista. Että se vielä enempi sulki minua sinne kodin helemaan ja sille, mutta se luottamus ja usko, mikä mulla oli Jumalaan, se syntyi siitä, kun mä kuulin paljon Jumalan sanaa ja Raamattua meillä luettiin ja sunnuntaina, niin kuin teillä varmaan monessa kodissa on luettu, kun ennen oli ne postillat ja niissä luettiin, että ei ollut niitä radioita. Niin se jäi sinne sydämeen, se syöpyi. Ja mä olin semmoinen herkkä lapsi ja mulla oli niin kuin aittokset, että missä mun pitää pysyä, jos mä näin voimakasta ilmaisua käytän. Mutta se oli Jumalan suuri armo, että mun ei tarvitse saada siellä maailman polulla niitä haavoja ja niitä kolhuja, mitä todella siellä tulee. Mutta sitten jossakin vaiheessa minunkin, vaikka minä olin sillä tavalla Jumalan läheisyydessä, tai sillä tavalla ollut kuitenkin silleen, mutta minäkin kuitenkin tein sen ihan henkilökohtaisen ratkaisun. Ja se tapahtui sillä tavalla, kun jostakin Oulusta siihen aikaan tuli entinen eläkkeellä oleva Oulun kamreeri, mä en tiedä täällä onko Savossa ollut tuttu nimi Pekstorevi, ja hän kertoi siitä, miten siellä jossakin, missä hän liikkui ja piti seuroja, niin siellä oli nuorten keskuudessa herätys. Nuoria tuli uskoon ja se aina kertoi siitä, ja minä haluan juuri tuota. Et mä haluan kanssa kokea oikein semmoisen oikein todellisen semmoisen, niin kuin sanon, nyt käytetään sanat, läpimurron elämässä. Että mä oikein koin, että mä oon todella Jumalan lapsi ja mä uskallan siitä jollekin kertoakin, että se ei ole vain sitä lapsenuskoa niin kuin sillä tavalla. Ja jossakin vaiheessa mä sitten sain sen vakuutuksen sydämelle, että mä oon Jumalan lapsi ihan. Mä olin rippikouluikäinen silloin, vai olinko mä rippikoulua vielä käynyt. Me mentiin johonkin kirkkoon siellä Kuhmossa, pieneen kirkkoon siellä Lentirassa, ja siellä se pappi luku, hän oli uskovainen pappi, hän luki sieltä alttarilta sanat, että vuoret väistyköt ja kukkulat horjukot, mutta minun armon ei sinusta väisty, eikä minun rauhanliittoni horju, sanoi Herra sinun armahtiasi. Niin mä omistin sen, että tämä tuli juuri minulle. Ja mulle tuli valtava ilo siitä, että minä saan olla Jumalan lapsi. Ja mä oikein tietoisesti koin, että minä olen, niin kuin Jeesus on tullut minun sydämeen asumaan, ja minä tiedän, että minä olen matkalla taivaaseen. Että siitä alkoi. Ja mä olen varmaan täällä jotain kertonut, jos joku muistaa, että se kanto, tämä Raamatun jae kannatti minua kymmeniä ja kymmeniä vuosia. Se aina tuli, se oli aina niin kuin yhtä tuoreja, yhtä elävä, niin kuin se pappi siellä luki siellä alttarilla. Mutta sitten eteenpäin, että me ei jää tähän pyörimään nyt. Mutta sitten me oltiin, Heikki kanssa mentiin naimisiin jo, ja Heikki tuli silloin syksyllä, kun me mentiin Kiihkiluohon jouluaikaan, niin Heikki tuli uskoon. Ja joku mulle sanoi, että niin kuin Heikin puolelta Heikille tuttu, että miten sinä uskallat mennä tuommoisen miehen kanssa, joka on juoppo. Niin minä sanoin, että eihän se voi olla juoppo enää, kun se on tullut uskoja elämänsä Jeesukselle. Mulla oli täys luottamus siihen, että en mä ole kuullutkaan semmoista, että jos joku antaa elämänsä Jeesukselle, että se on vielä juoppo. Mä en tiedä tänä päivänä mitä on. Mutta jos oikein rehellisen parannuksen ihminen tekee jo etsikoajassa ja oikein silleen, niin se kyllä pääsee niistä kahleista ja siteistä irti. Mutta ja sitten tosiaankin me oltiin siinä naimisissa ja meillä oli jo, oliko meillä kaksi lasta vai yksi, kun meillä oli. Niin Heikki alkoi puhumaan sitä, että kun sillä oli Palavin lampun kirja, että hän, se luki sitä kirjaa ja sitten alkoi ruveta puhumaan, että hän haluaisi pyhän hengen voiman, että haluaisi täyttyä pyhällä hengellä. Niin minä ajattelin siinä, että niin minäkin. Et minähän koin vielä itteni heikommaksi uskovaisiksi kuin Heikki, vaikka Heikki oli nuorempi. Mutta se oli niin sillä tavalla, että jos Heikki tarvitsee pyhänkin voiman, niin minäkin tarvitsen. Ja sitten todella me sitä janottiin ja rukoiltiin Jumalalle, että Jumala johdatti meidät niin, että me molemmat täytyttiin pyhällä hengellä. Heikki täytyi ensin ja Heikki rukoili minun puolesta ja minä täytyn siinä. Ja hänellä oikeastaan on se lahja toiminut. Ehkä nyt on vähemmän rukoillut ehkä, mutta silloin oli hyvin voimakkaana. Ja siitä se alkoi. Se oli aivan kuin lehti käännettiin elämässä.
että alkoi niin kuin puhua sivu kokonaan, että kun täytettiin Pyhällä Hengellä semmoinen valtava, ja se oli niin voimakas se kokemus meille. Totta, me tarvittiin semmoista Jumalan kosketusta, että kun kauppankin aina meni, niin sieltä piti lähteä kesken pois, tai ei nyt kesken tietenkään, pitihän ne kaikki ostokset tehdä, mutta kiireesti pois, koska ne kielet pulppus niin valtavasti. Ja se oli, ja meillä rukoiltiin paljon, ja meille tuli kirkonpiiriuskoja, ja me yhdessä rukoiltiin, ja mullakin oli yksi rukouskammio, niin se oli kellari. Ja me asuttiin semmoisessa talossa vuokralaisia, jossa ne oli, he olivat uskovia, mutta he olivat kirkonpiirissä, he ei ollut kokenut Pyhän Hengen täysin. Mä menin kellariin aina, ja sitten se vuokraisäntä tuli sieltä hakea simapulloa vapuaikaa. En mä tiennyt sitä, kun se aukasi 1-2 oven, mä olin siellä rukoilemassa. Mutta todella, todella tärkeä se, että kun se oli silloin tärkeä, niin tänä päivänä se on vielä tärkeämpi, mutta kyllä se tuntuu, että se on, siinä on, niin kuin Pepe tuossa mainitti, että siinä on tuota semmoinen valvomisen ja taistelemisen paikka ja siis semmoinen, että sitä viipyy Jumalan edessä. Siinä minä ainakin koen tänä päivänä, että tarvitsen tehdä parannusta todella. Että mulla on aikaa, että ei tule semmoinen joku asia siihen, että nyt minun pitää lähteä se tekemään ja nyt pitää lähteä se tekemään, vaan että viivytään Herran edessä. Ja itse puhun tämän ihan itselleni, koska olen kokenut sen, että siellä pitää niin kuin olla, jos Jumala niin kuin antaa semmoisen vaikutuksen ja sitähän me tarvitaan justiin. Ja sitten se, mikä tapahtui sen Pyhällä Hengellä täyttymisen jälkeen, oli tämä kasteasia. Jumala johdatti meidät tämän kasteasian eteen ja me käytiin kastella. Heikki kävi ensin ja minä kävin sitten. No vaikka Heikki kävi kasteella, niin minä sitä tutkin ja istuin Raamattu kädessä päivällä, kun olin työt tehnyt ja etin, että eiköhän sieltä löydy sitä lapsikastetta. Että onkohan se varmasti oikea. Siellä kun hän tietysti yritti kaikilla tämmöisellä niin kuin panna, että onko se oikea, onko se varmasti oikea. Kun mä olin niin siinä lapsikasteessa, koska isä ja äitikin olivat meille puhuneet ja mä olin semmoisessa ilmapiirissä kasvanut. Mutta minä olin kuullut semmoisia tilanteita, että se on aika vaarallista, jos kasteasia on niin kuin selvinnyt, niin siitä livetä on syytä mennä eteenpäin. Että se pimentyy se asia, sitä ei enää pysty tekemään sitä ratkaisua, että sen takia. Ja se pelko, ja se, tai en mä tiedä, ei se niin pelko ollut, mutta tämä asia ajoi minua tekemään sen ratkaisun. Ja kun me asuttiin Kuhmossa ja me lähdettiin Kajaaniin ajamaan, minun veli oli yhtä aikaa minun kanssa kasteella, niin Jumala antoi mulle niin semmoisen vakuuttavan ja niin varman tunteen, että mä niin kuin koin, että Jeesus menee koko ajan sen, kun meillä oli Mersu, niin sen Mersun edessä sinne kastepaikalle asti. Se oli mulle niin voimakas kokemus. Ja sen kaste, kun kävin kasteella, niin sitten kun siellä Kuhmossa omassa kodissa oltiin, niin yksi minun niitä ystäviä tuli käymään meille ja mä kerron, että mä oon täyttynyt Pyhällä Hengellä ja mä oon käynyt kasteella. Ja minä muistan, että ne syöpi minun sisälle aivan. Mä sanoin, että ja minä en ota askeltakaan taaksepäin. Mä oon löytänyt semmoisen, mä en muista sanoa, mä en nyt omia sanoja käytä, mä oon löytänyt semmoisen rauhan ja ilon ja varmuuden sydämeeni, että minä en ota taaksepäin askeleita. Mutta sitten kuitenkin hänen kohdallaan se ystävyys kyllä, sitä ei oikeastaan sen enempää ollut. Mutta se, että kyllähän minä kävin oman sellaisen rukouskamppailun, niin kun kirkonpiirissä oli paljon hyviä ystäviä, minulla oli niitä kymmeniltä vuosilta, niin joku Raamatun paikka tuli mulle, kun mä rukoilin. Olin polvillaan siellä heränneessä ja Raamattu oli edessä. Se Raamattu vaikka, että jotka Herraan katsovat, ne säteilivät iloa ja heidän kasvonsa ei häpeästä punastu. Et semmoinen varmuus tuli tästä Jumalan sanasta, että meidän ei tarvitse ihmisten edessä häpeästä punastua, eikä olla ihmisille mieleksi, eikä ajatella, mitä ne ihmiset sanovat. Tuossa vielä, tämä juttu, yhden esimerkin vielä, tai semmoisen asian, kun oltiin nyt Kuhmossa käymässä ja sitten oli kokous. Tiistaina Jonikka Heikkiä oli pyydetty puhumaan, ja sitten yksi jo pitkältä ajalta kirkon piirissä tuli jo tutuksi yksi
eläkkeellä oleva opettaja, niin hän soitti minulle ja sanoi, että hän olisi halunnut illalla olla siellä rukouskokouksessa, mutta kun hänelle ei tullut, hän ei ollut lehdestä huomannut, tai eikö hänelle tullut sitä lehteä. Ja hän olisi meitä tavata, mutta oikeastaan meidän piti kyllä lähteä silloin seuraavana päivänä, että se ei tapa. Mutta kertoi, että hänelle on tämä kasteasia nyt selvä, että hän menee kasteelle. Se oli aivan niin kuin, hän oli monta kymmentä vuotta ollut uskossa. Mutta nyt oli tullut selväksi ja hän sanoi, että hän haluaa mennä kasteelle. Sitä se vähän mietti, että miten hän sanoo niille kirkonpiirin uskoille ja vähän on pitänyt huokailla Jumalan puoleen, että hän ei, eikä se varmaan, koska hän on jo sitä aikaisemminkin, minun sisarille oli jo puhunut siitä, että hänelle on varma. Ja rohkeasti vain, jos joku on tämän asian edessä tänä päivänä, niin rohkeasti vain eteenpäin, koska Jumala tulee antamaan semmoisen voiman ja siunauksen, että sitä ei tarvitse katua koskaan. Tämä on ollut vähän niin kuin semmoinen herätyskokous, eikö tämä vähän viittaa siihen, on näitä tärkeitä asioita tullut esille ja kehoituksia ja Saaralle tänä aamuna sanoi, että jospa todistaisit, niin Saaralla pukkasi verenpaine, mutta varmaan on nyt laskenut, että kaikki on hyvin ja minä sanonkin ja rohkaisin, että kyllä se siitä laskee se verenpaine. Minäkin illalla, mulla oli ääni erittäin huonossa kunnossa illalla. Ja minä jo, että ketä minä pyytäisin tänne tilalleni. Ja netistä luin, että lakritsia pitää syödä. Täältä nämä hengityselimet on tukossa. Tässä on vanha ja hyvä lääke. Ja mulla oli lakritsipussi ja minä söin aika paljon. Ja mullakin pukkasi verenpaine, kun se tämä on lakritsi semmoinen, että se nostaa verenpainetta. Mulla ei ole onko vuosi ollut niin korkealla verenpaine kuin tänä aamuna. Mutta nyt ääni on juossut aika hyvin, että lääke on vaikuttanut. Että kiitos Herralle siitä. Mutta kun vielä mennään tähän, muutama ajatus, mitä mielessäni on. Tämä, kun ihminen on synnissä, niin hän on hengellisesti kuollut. Ja semmoinen ihminen, vaikka olisi kuinka uskonnollinen, kävisi kirkoissa, hengellisissä tilaisuuksissa, kuinka semmoinen ihminen voi kasvaa? Eihän se mitenkään voi kuollut kasvaa. Ensin pitää ihmisen tulla eläväksi. Ja se tarkoittaa sitä, että ihminen pelastuu, ottaa Jeesuksen vastaan, uudesti syntyy ja sen jälkeen hän voi alkaa hengellisesti kasvamaan. Tällainenhän tämä on ja meillä itse kullakin on oma elämänstori, niin kuin Saarakin kertoi ja niin kuin monet on täällä todistanut, miten he ovat tulleet uskoon. Ja meille kaikille sopii todistus tai Jeesuksen vertaus Luukkaan evankeliumissa tuhlaaja pojasta. Otan ihan tässä lyhyesti muutaman jakeen, miten meille kaikille on käynyt, kun otimme Jeesuksen vastaan pelastajana ja saimme uudesti syntyä, saimme siirtyä kuolemasta elämään, synnymme uudesti. Jumalan henki ja sana synnytti. Ja tämä Luukkaan evankeliumin 15. luku ja 22. jae, kun tämä tuhlaaja poika kertomus on niin tuttu, niin kun hän siellä tuli ensimmäiseksi synnin tunto. Hän oli kaiken tuhlanut, hän oli lähtenyt isän luota ja elänyt syntisesti, niin kuin me itse kukin olemme enemmän tai vähemmän tehnyt syntiä, mutta Raamatussa kaikki ovat syntiä tehneet. Ja kun hän tuli isän luokse, hän, siis isä, armahti häntä. Ja sitten täällä tämä 22. jae sanotaan, silloin isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukeekaa hänet niihin
ja pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Tässä se tapahtuu. Tällä tavalla on meille tapahtunut, kun tulimme syntisenä Jumalan luokse, vaikka on jotkut sanonut, että ei ollut sellaista erikoista synnin tuntoa, mutta ymmärsi, kun oli lukenut Raamattua ja julistettu sana, että minä tarvitsen pelastusta. Ja ymmärtänyt sen, että, mutta ei erikoista synnin tuntoa, niin kuin jotkut kokevat hirvittävää synnin tuntoa. Ja oli sitä mullakin. Mulla oli rahapussissa luettelu, mitä syntiä minä olin tehnyt. Ja minä kannoin takaa taskussa syntiluettelua. Mutta kun tuli usko, niin minähän sitten sain jättää tai heitin jossakin vaiheessa pois sen, että Jumala on antanut kaikki minun syntini anteeksi. Ja siinä oli muutamia semmoisia juttuja, tämmöisiä rahallisia juttuja. Minä olin, en paljon ollut velka eikä monelle, mutta muutamia asioita tuli mieleeni, että minun pitää nämä asiat selvittää ja maksaa joka ainut penni, siihen aikaan oli markkaraha ja penni, niin maksaa jokainen tämmöinen, mikä tunnollani on ja minkä Jumala oli nostanut, niin selvittää asiat myöskin. Mutta tässäkin hän, tämä tuhleja poika, sai kaikki anteeksi ja hänen päälleen pantiin parhaat vaatteet tai paras vaate. Ja sitten tämä sormus, joka on liiton merkki, pantiin hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Ja nämähän tarkoittavat vaellusta, nämä kengät. Puhutaan alttiudenkin kengistä. Mutta hänen elämänsä muuttui, niin kuin on tapahtunut meillekin silloin, kun uskoon tulimme. Ja juhlat alkoivat. Siellä isä sanoi, että noutakaa syötetty vasikka, teurastakaa ja syökäämme ja pitääkäämme iloa. Sillä tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt ja he rupesivat iloa pitämään. Tällä tavalla tapahtui elämässä täyskäännös, sydän muuttui ja elämän tavat muuttui. Näinhän se tapahtuu. Vaikka kerran eräs henkilö sanoi, että ne uskovaiset on ihan samanlaisia kuin muutkin ihmiset. Minä olin hiljaa. Minä en puuttunut siihen, minä, että antaa hänen näin ajatella. Mutta ei se meidän kohtalamme ole näin ollut, että kyllä elämä muuttui. Niin kuin Simpsonista sanottiin, että, tai hän paljasti sydämensä siellä sanottiin, kun voimani poistuu minusta, niin minä olen niin kuin muutkin ihmiset. Ei hän ollut silloin, kun oli Jumalan voitelu hänen yllään, niin kuin muut ihmiset, mutta kun voitelu poistuu, niin hän on sitten niin kuin muut ihmiset. Ihan niin kuin kaikki. Ja meissä asuu elävä Kristus, pyhän henkensä kautta. Kyllä meillä jotakin sellaista on, mitä ei niillä ole, jotka eivät ole uskossa. Ja sitten tämä ilo, se tulee sydämeen. Ei tarvitse, itsekin muistelee, että kun minä tulin uskoon, niin tuli sellainen ilo, että tätä sanomaa on vietävä toisillekin. Että tätä ei voi pitää omassa sydämessä. Tuli halu, vaikka ei ollut kukaan opettanut sillä tavalla, vaan tuli, että pitää tätä sanomaa levittää. Minä tilasin kirjasia ja lentolehtisiä kaikkia, jakelin postilaatikoihin ja sillä tavalla. Se sydämen into, sydämen palo. Meillä on, kun tulemme uskoon, kaikilla ensimmäinen rakkaus. Tätähän siellä ilmestyskirja Efeson seurakunnassa sanottiin, mutta he olivat hyljänneet sen. Ja me olemme varmasti hengessä palavia ja olemme alttiita yhden asian ihmisiä. Tai ainakin näin, että haluamme viedä sanomaa
Ja sanohan Jeesuskin, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja tulette olemaan minun todistajani. Ja sitten meidän yksi tärkeä asia on se, että me haluamme kilvoitella tätä tietä taivasta kohten. Rienetään kohti voittopalkintoa. Ja tähän Jumala on meidät jokaisen kutsunut kasvamaan uskossa ja valvomaan omaa tilaamme. Helpostihan me aina voimme valvoa toisten tilaa ja jopa arvostella, mutta siinä tilanteessa monesti olen ajatellut, että me koroitamme itseämme ja tuomitsemme toista. Ja se ei aina ole oikein. Kyllähän meidän pitää tosiaan ottaa asiat sellaisena kuin ne on. Ja syntihän on tuomittava aina omassa elämässä, mutta myöskin seurakunnassa, että synti on vakava asia. Mutta mistä se johtuu, sitä kysyy itseltä ja tulee esille, että uskon elämä joskus pääsee jotenkin hiipumaan, sammumaan. Se johtuu siitä, ettemme valvo omaa hengellistä tilaamme. Meille tulee niin sanotusti kiire. On sanonta, että Jumalalla on aikaa, mutta paholainen antanut meille kiireen. Ja meillä ei ole, itse olen niin lukemattomia kertoja kokenut, kun haluaa, että hiljentyy Herran edessä, erottaa aikaa Raamatun lukemiseen ja rukoukseen, tulee, jaa, se homma pitäisi käydä tekemässä nyt. Ja sinnekin pitäisi rientää ja niin poispäin. Tulee niitä asioita, jotka sitten vievät sen ajan, vaikka ne ei niin tärkeitä sillä hetkellä olisikaan. Täällä Johanneksen kautta Sardeen seurakunnan enkelille kirjoitettiin, siis seurakunnan johtajalle, muutamia ajatuksia tästä, mitä Herra puhui seurakunnalle. Hän sanoi täällä kolmassa luvussa ensimmäisestä jakeesta, minä tiedän sinun tekosi. Sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Olikohan näin, että, ja niin kuin varmasti on, että nämäkin olivat eräänä päivänä tulleet uskoon, koska he olivat seurakunnan jäseniä ja he silloin otettu kuolleita jäseniä seurakuntaan. He olivat eläviä, mutta jostakin syystä he olivat menettäneet sen, mikä heidän sydämessään oli. Ja näin suoraan Jumala puhui ja puhuu vielä tänä päivänäkin. Sinulla on sen nimi, että elät. Mutta sinä olet kuollut. Tämä on vakavaa puhetta, kun itsekin olen monet kerrat tätä kohtaa lukenut, niin että onko Pyhä Henki minun sydämessäni hallitsemassa minun elämääni, suojelemassa ja varjelemassa ja innoittamassa myöskin lukemaan Raamattua, käymään hengellisissä kokouksissa, valvomaan itseä ja opetusta. Meillä muuten, jotka tällä paikalla olemme, niin on todella suuri vastuu, lepertelemmekö me ja puhumme mukavia, että kaikkia naurattaisi ja tuntuisi sielullisesti hyvältä, mutta henki ei saa sitä ravintoa, mitä me tarvitsemme. Sitten kehoitetaan näitä. Herätä valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan. Yksi tärkeä asia, mitä haluan sanoa, no tällä kertaa turha on sanoa, koska te olette täällä. Mutta kun monet jättävät oman seurakuntansa,
eivätkä halua käydä seurakunnan tilaisuuksissa, hengellisissä tilaisuuksissa, voihan ihminen selviytyä silläkin tavalla, mutta kyllä se tärkeä on meille tämä yhteys, minkä Jumala on tarkoittanut nimenomaan seurakunnassa. Ja Raamattuhan sanoo, että älkää jättäkö omaa seurakunnan kokousta, niin kuin muuta mielellä on tapana. Siitä voi tulla tapa. Tulee kokouksen lähtöaika, jaa, mullahan on tässä niin mukava kotosalla ole, mulla on täällä nyt aurinkokin paistaa ja voi ottaa aurinko ja menehän se päivä tälläkin tavalla. Ei ole enää semmoista sydämen kaipausta tulla yhteen, kokemaan sitä yhteyttä ja yhdessä rukoilemaan ja näin poispäin. Vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat kuolemaisilla, sillä minä en ole havainnut sinun tekoasi täydelliseksi Jumalan edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ja ota siitä vaari ja tee parannus. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut. Ja voisimme sanoa, olemme saaneet todella paljon. Jumalan armo on kohdannut meitä. Olemme saaneet syntimme anteeksi. Olemme saaneet uuden elämän. Kyllä minä olen jo pitemmän aikaa, mutta kun tässä ikää tulee, niin entistä kiitollisempi mieli, että silloin eräänä päivänä sai ottaa vastaan pelastuksen. Ja Herra on ollut uskollinen ja tietää iänkin myötä, että pelastus on lähempänä silloin, kun uskoon tulimme. Näin Raamattu sanoi. Ja Jumala on ollut uskollinen. Ja parempaa on edessäpäin. Ja Herra auttaa meitä näissä taisteluissa, mitä itse kullekin meillä on. Välillä on huonompia päiviä. Saattaa olla pilvinen päivä. Olen käyttänyt ajatusta tässä, paista se aurinko silloinkin. Mutta pilvet ovat vain tässä, ettei aurinko näin. Näin se on Jumalan armokin. Se on sama sinäkin päivänä, kun meillä on koetuksia, on myrskyä ja joskus jopa epävarmuuttakin. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ota sitä vaari ja tee parannus. Meillä on aina uuden alkamisen mahdollisuus, kun koemme sydämissämme, että ei ole sitä paloa, hengen paloa, kuin mitä toivoisin. Menemme Herran eteen, tunnustamme syntimme. Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sitten sanotaan vielä näin, että jos et valvo, niin minä tulen niin kuin varas, etkä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulee. Tämä valvominen, niin kuin alkuun jo sanon, tämä on meille aivan välttämätön. Ettei pääse, niin kuin siellä sanotaan, että etteivät pienet kedut pääse turmelemaan sitä sydämen viinitarhaa. Ne tulevat niin kuin sydämestä lähtevät kaikki ajatukset, huonot ajatukset ja hyvät ajatukset. Huonoja ajatuksia ei kannata viljellä, ne täytyy työntää mielestä pois ja pyrkiä täyttämään itsensä Jumalan sanalla, lukea Raamattua ja myöskin kuunnella saarnoja, hyviä saarnoja. En minä kehota kaikkia saarnoja kuuntelemaan. Mutta semmoisia, missä on Jumalan sana, terve opetus, vahva sana, uskoa synnyttävä sana, semmoinen sielullinen, miten voisi sanoa, sellainen, mikä herättää vain tunnetta hetkeksi, niin se ei ole kestävää. Mutta tämä Jumalan sana, kun tällä ruokimme omaa hengellistä elämämme ja tilaa, niin se vahvistaa meitä. Tämä Jumalan sana vahvistaa meitä. Sitten sanotaan, kuitenkin on minulla
sinulla saarteessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan. He saavat käyskentellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, siinä ovat arvolliset. Joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimensä elämän kirjasta, ja minä olen tunnustava hänen nimensä Isän edessä ja hänen enkeliensä edessä. Tässä on tämä meidän pelastumisemme, ja minä uskon, että Jumala auttaa meitä jokaista selviytymään ja pääsemme perille. Ei se niin vaikea ole. Se on meidän lihalle, ja liha koska sotii henkeä vastaan, henki liha vastaan. Meillä on tämä sisäinen taistelu. Mutta Herra on luvannut antaa meille voiton kaikissa näissä taisteluissa. Ja emmehän me lihan mukaan sori, emmekä omassa voimassamme. Meissä asuu Kristus, elävä Jeesus. Ja hän sotii meidän puolestamme, kun me olemme sydän avoimena ja haluamme, että hän varjelee meitä, auttaa meitä ja saa johtaa meidän elämäämme ja saamme ajatuksemmekin täyttää näillä taivasasioilla. Ja Raamattu sanoo, että olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Tämä maailma kyllä tarjoaa kaikkea. Ja kuinka helposti ihminen mieltyy sellaisiin asioihin, mitkä eivät ollenkaan rakenna meidän hengellistä elämää. Ja Raamattu varoittaa, että joka tahto olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Ei haluta olla maailman ystäviä. Meidät on eroitettu tästä maailmasta. Me kuulumme Jumalan valtakuntaan. Me kuulumme Jumalan valtakuntaan. Tämä maallinen elämä, mitä me elämme, me joudumme olemaan täällä niiden lakien mukaisesti ja vaikuttamaan, mutta kuitenkin meidän yhdyskuntamme on taivaassa. Ja sieltä me odotamme Herraa Jeesusta ilmestyväksi ja sanoo, että hän on muuttava meidän alennustilamme kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimallaan, jolla hän voi tehdä kaikki alamaiseksi. Eräänä päivänä oli tarkoitus puhua myöskin muutamia ajatuksia Jeesuksen tulemuksesta, mutta tässäkin on se, kun kehotettiin valvomaan. Ja ne valvovat uskovaiset, jotka ovat valmiita, ne menevät sinne hääsaliin. Siellä puhutaan tyhmistä ja viisaista neitseistä. Niillä tyhmillä ei ollut öljyä astiassa, ei ollut pyhää henkeä. He jäivät, he kolkuttivat sitten, mutta Jeesus sanoi, että en tunne teitä. He eivät viipyneet Jeesuksen edessä, oliko edes uudesti syntyneitä, voi olla, mutta eivät ole välittäneet seurata Jeesusta. Ja tässäkin, mitä tuli jo esille, nämä opillisetkin asiat ovat äärettömän tärkeitä meille, että me pääsemme hengellisesti eteenpäin ja kasvamaan. Niin kuin tämäkin kasteasia, ei kannattaisi kenenkään vetkutella, vaan rohkeasti mennä